Morjesta vaan, ollut täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpäin katsotaan vähän, että miten VL meni. Katsotaan vähän tiimiä, siinä on pari pientä muutosta tullut. Oli todella hankala VL, sanotaan näin, mutta noin niin. Tein tuossa eilen illalla vähän investejä. Ostin 85 ja 84, koska näitä sai todella halvalla. Varsinkin tää Onanaa, niin sai tuohon 5 000 pintaan, niin näitä sai suhteellisen halvalla sitten 84, erityisesti tää Telles, niin tää on todella hyvä diili. Tästä tulen tekemään aika hyvät profitit. On yhden pelän saanut myytyä, oli se Pepe 7 000. Ollut mennyt jollekin laiskalle. Mä koitan nyt myydä näitä tässä laiskoille, koska miksei. Ne on ihan sama olla tuolla myynnissä. Ja sitten toinen, niin jos tulee jotain SPC:itä, mitkä nostatte hintaa, niin hyvä homma. Et nytten eilen sunnuntai-iltana tuli toi Kimmihin Player Momentsi. Mä itse tätä tuu tekemään, tai mulla menee millään tiimiin, mutta jos on Bundesliga-tiimi, niin varmaan ihan pätevä. Pätevä CDM, jossa on 2 CDM-formassa, vaikka joku Koretskan vieressä voi olla. Sitten oli täällä tämmönen Olatsa. Taskan ei kiinnosta mua, ei mene mulla tiimiin. Mikitarjan ei myöskään mene mulla tiimiin. Sitten tota noin niin, onko täällä muuta uutta? No tuli tommonen pakka SPC, sieltä sai 50k pakan. Avataan sekin tässä videolla. Ja muuta SPC:tä ei oikeastaan tullutkaan. Objektivejakaan ei ole uusia tullut. Elikkä tota noin niin. Ei ole sinänsä mitään kummempaa kontsaa nyt tässä. Yksi Prime Gold Player-pakettikin saatiin Season Objectiveista ja toinenkin olisi mahdollista saada, mutta ei ihan vielä riitä XP:t siihen. Mutta avataan vaikka nämä paketit tästä ensin. Jos vaikka saataisiin se meidän Prime Icon Momentsi. Tosiaan Prime Gold Objectiveista ja 50 kopakka sitten tuolle pakka SPC:stä. Katsotaan, jos ei jää meille sieltä jotain vaikka tarjoaisi. Olisi ihan jees. Ensimmäinen pakka ei kuitenkaan tarjoa mitään. Nämä on tota noin niin. Tai nämä 5K-pakat on tuolta Squad Battle. Mä pelasin siitä 2 peliä, niin mä sain siitä vähän suojeltua tuota Season Objectiveja. Niin tota, saatiin vähän XP:tä taas kerättyä. Ei, mulle se ei niinkään ole tärkeää saada XP:tä, mutta oli siinä luppuaikaa, niin mä ajattelin, että otetaan tuosta pari ilmasta talteen, kun sai helposti kerättyä. 5K-paket ei tarjoa mitään, mutta se ei paljoa yllätä. Mä voin lähettää Quixelillä vaan suoraan. Ja sitten nämä isommat pakat, molemmat on tosiaan Untradeable. Niin nyt vaikka se Icon Momentsi. Tämä on taulu, olisiko joku hyvä? Se on, ei ole. Ei ole ketään hyvää. Meidän se jo katsoa, olisiko se Shapeshifter, mutta eipä ollut. Se on Romelu Lukaku. Untradeable, mutta kelpaa kyllä klubiin. Kyllä mulle rating-pelaatkin maistuu ehdottomasti. Noin tosta päittäin noin ja Quixelillä duplikaatit ja sitten vielä 50k vaikka. Yksi katsoja oli saanut tämmöisestä tai tästä paketista ton Prime Icon Moments Garrinchan, niin se maistuisi mullekin, mutta ei napsu edes walkoutti, joten ei voi mitään. Ei vielä saa shapeshifteräkään päkättyä, mutta enpä mä toisaalta sellaista untradena niinkään haluaisi. Mutta ei siinä. Siinä oli päivän paketit. Uusia paketteja tulee sitten taas torstaina, kun päästään valemaan Food Champions-palkinnot. Mutta nyt tosiaan niihin tota noin niin, tai siihen Weekend League-tulokseen. Elikkä VL:ssä jälleen kerran tuttuun tapaan nappastiin G1. Tällä kertaa 20 voittoa ja 8 häviötä, elikkä 2 peliä ei pelaamatta. Aika monta elitistiä toverit on vetänyt tuolla. Mutta itellä reitti ikävä kyllä vaan G1 jälleen kerran, että ei vaan tuota noin oikein lähtenyt. Et tiimiin tosiaan tullut pari muutosta. Toty De Jongi, niin mä myin sen ja päivitin midi vieran Blankin tilalle, koska mun mielestä Blankki vaan sillä loppujen lopuksi se ei ole niin hyvä, mitä midi viera. Mä halusin ne Blankin päivittää ja midi viera oli se vaihtoehto, johon mä halusin vaihtaa. Ja sitten mä oikeastaan otin niin sen takia, että mulla oli puolustus päässä todella paljon vaikeuksia, niin mä otin siihen De Jongin paikalle Kantten. Ja sitten linkit on toinen juttu, mä en millään saa tätä tiimiä linkattua. Niin tota Kantte ja viera pohjalla, ne on todella puolustava kaksikko, mutta viera osaa jotenkin käsitellä tuota palloa, niin se riittää mulle. 87 short passing riittää mulle oikein hyvin. Niin tota, otin vähän puolustavamman CDM2, koska ei voi millään tuntunut toimimaan.
mulla omassa päässä vuosti todella pahasti. Ja tota, Rollenkin mä ostin ja myin tossa. Mä myin sen jossain 15 pelin kohdassa, sit mä ostin sen viimeiseen 3 peliin takaisin, koska mä tykkään tästä kortista todella paljon, niin otin sen takaisin. Mä en tiedä, miksi mä myin sen ylipäätään. Mutta no niin, vielä niin ekat 10 peliä mä voitin. Olin 10-0. Sitten seuraavaksi mä olin 13-7, eli 3 voittoa ja 7 häviötä 10 peliin. Todella surkeeta. Että tota, mulla oli todella paljon vaikeuksia siinä. Sitten on nyt tosiaan 13-7, siitä vedettiin 28, eli saatiin sitten finishattua ihan ok, mutta todella harmillinen weekend-liiga. Et ne keskimmäiset 10 peliä, ne, mä en tiedä mikä niissä oli. Mulla ei toiminut mikään, mä en tehnyt maaleja ja mä puolustin ihan umpisurkeasti. Että tota, harmittaa todella paljon. Olisi voinut olla vaikka se Elite VL, mutta puolustuspää ei toimi, niin sit käy näin. Et tota, täytyy vaan sitten toivoa, että ensi viikonloppuna taas kun pääsee yrittämään uudestaan. Ja tosiaan toinen tuli Van Dijk Lengletin tilalle, että totesin vaan, että Lengletillä ei piru vielä riitä. Et tota, tai no siis Lenglet ei ole missään mielessä huono, mutta Van Dijk, kun mulla on tullut vastaan se, niin se on ihan pirun ärsyttävä. Ja mä tiedän itsekin, kun mä oon pelannut sillä, että se on ihan loistava toppari. Niin mä ajattelin, että nyt mä otan sen piru vielä takas tiimiin. Ja se sitten totta kai olikaan syksy, miksi mun piti ottaa De Jongin pois, koska De Jong ei taas sitten linkannut siihen enää niin kuin vihreällä linkillä. Niin tota, linkit on tässä tiimissä todella hankala, että tää on paras ratkaisu, mihin mä pystyn, että Pukki ja Rolle on 7-kemillä, tai no Pukki ja Neymar Rolle kaikki 7-kemillä. Tossa joku Rolle saa vielä lojaltiin, ja itse asiassa me saadaan kyllä, pysykö tässä, ei tässä ei pysy kemillä sanoa, kun Rolle menettää, eli parilla position modifierilla pistän Mbappe ja Viera oikealle pelipaikoille, niin tota, voidaan vaihtaa ranskalainen manageri vaikka portugalilaiseksi tai suomalaiseksi. Että, mutta sitten tässä, kyllä mä haluan tulla Neymarille kuitenkin ton 7-kemian, eli laitan tälle toi Ranskan liiga vaan. Mutta tosiaan tämmöisellä tiimillä nyt sitten tosiaan pelaillaan tällä hetkellä. Että tota, toivottavasti, mä tykkään kyllä tästä tiimistä. Mä kokeilin tuossa vielä aikaisemmin timanttia ja mitä kaikkea. Mä kokeilin kaikenlaista eri juttua, mutta kyllä tää forma on se, mikä mulla toimii niin kuin oikeasti hyvin, tää 4-2-3-1. Et, kyllä se niin kuin oli, kaikki oli ihan mun omasta pelaamisesta kiinni, että miksi ei tullut niin hyviä tuloksia. Et, se on ollut missään nimessä tiimin vika, eikä formaation vika. Et, tämmöisillä kastumilla mä yritän nyt pelata. Ja tommonen on setup, jos mulla on Pukki kärjessä, koska Neymar toimii kämin paikalla ehkä jopa paremmin mitä strikerina. Niin tuo on ihan jees. Ja sitten mulla on kans attacking, niin mä oon tehnyt tänne tuon niin timanttiforman. Jos tota noin, niin näyttää siltä, että en saa mitään tuolla 4-2-3-1 aikaa, niin sitten pitää vaan koittaa muistaa vaihtaa tuohon timanttiin. Ja tota, niin tosiaan tänä keskiviikkona on uudet tai viimeiset karsinnat. Tuossa oli lauantaina, oli kolmannet karsinat, boksilla oli ihan tavallisesti, mutta pleikalla nuo karsinat oli tuolla Helsingissä Gigantissa, niin mä en sinne sitten mennyt paikalle pelaamaan. Mutta nyt on tosiaan, on nuo karsinnat ja tota noin niin saas nähdä miten käy, että no niin pääseekö meille tällä kertaa sitten jatkoon, eli tota noin niin taas tuttuun tapaan niin se pelataan keskiviikkoiltana, alkaa silloin 5:30 ja tota noin niin lähden sinne kokeilemaan ja mun täytyy tästä tiimistä ottaa vielä yksi ikoni pois ja se on joko Van der Sar tai Chambrotta ja mulla ei totta paljon ole ketään hyvää valioliiga puolustaja tai RB:tä tänne heittää. Valioliiga RB:t on muutenkin vähän niihkeitä, että mä tiedän, että mä mieluummin tuon Ricardo Pereira vai ehkä mä otan mieluummin se. Mä totta voi haluan mieluummin tuon niin tuo Van der Sarin pitää maalilla. Ja tässäkään mulla ei vielä niinku, mulla menee reitting edelleen yli. Niin se voi olla, että mä otan tyyli tän Trauren pois ja pistän siihen jonkun vähän vielä heikomman. Koska mulla ketään niinku hyvää low rating super subia tähän heittää. Maksiminilla menee, no niin, tää on maksimin penkillä, näin. Eli tässä on se tiimi, millä lähdetään sitten kans pelaamaan karsinta, eli 3 ikonia siellä. Ja näin, se raja on ok. Ja penkkikin on kunnossa.
Niin mä lähden kokeilemaan sinne karsintoihin, katsotte miten se sitten oikein sujuu. Mutta mulla on jälleen kerran, niin mulla ei ole mitään niinku odotuksia, että mä pääsin sinne jatkoon. Mä haluan mennä pelaamaan sinne FIFA ja mä haluan koittaa pärjätä mahdollisimman hyvin, koska siellä on edelleen todella hyviä pelaajia, että nyt on niinku noi kaikista parhaimmat pelaajat, ne on niinku karsiutunut jo siihen live-eventtiin, mutta edelleen siellä on hyviä pelimiehiä jäljellä, mä haluan päästä pelaamaan niitä vastaan ja koittaa kehittää kans omaa pelaamista siinä, niin se on oikeastaan se, miksi mä sinne menen pelaamaan, mutta ei siinä. Tää video taitaa nyt sitten olla tässä aika lailla. Meikäläiselläkin on tosiaan, että hiihtoloma viikko, hyvää hiihtolomaa kaikille niille, kenellä on myös. Ja tällä viikolla tulee myös kärjeriä, en vielä tiedä, että koska, mutta on tulossa. Mutta ei siinä. Tää video oli kuitenkin tässä. Me nähdään ensi kerralla jonkin uuden videon tai streamin parissa, mutta siihen asti se olisi morjes.